Ei koskaan, entä Selveri? Kerran oli selvä. Joo. Katsotaan sitten, miten tämä tästä lähtee. Olkaapa hyvä. Tätä todella. Elikkä... Ehkä kokeillaan uudestaan. Juttereita ei enää monessa vuodessa ole, joten harjoittelu voi olla vähän vaikeampaa. Nyt kun ajatellaan, että tuolla Justerilla kaadettiin koivuja, mäntyjä, muitakin puita, ja hanerikoivuja päivän aikana kaataa 20-30, niin melkoinen on Justerilla toimien, mutta... Ja he ajoko ne lähtee? Tuntipalkoille ei ehkä tällä vauhdilla päästä. Se on kuiva, sormi, pölli, pukiri alkaa. Noin! Hieno! Meikon savotta on avattu. Ja varsin kiitettävästi kandidaatit siitä selviytyivät. Annaan just eri talteen tulevien vuosien varten. Ja sitten pannaankin... Radalla yksi Pentti Paananen, vuonna vuodenneen kolmonen. Kakkosradalla Vesa Kurki. Vesa oli äsken. Perämäen Jukka. Mestaruuden voittanut kuortanelainen. Jukalla on viime viikon maanantaina leikattu oikea olkapää. Nyt varovasti yrittää, mutta miten homma sujuu. Jukka tavoittelee nimittäin 10. Veikon Savonnan voittoa tänä päivänä. Oksunen Antti, joka saa seuraavassa erässä toinen 10. voittoa. Terälevyn kääntö, kiekkojen sahaus pölkympään, tarkkuun sahaus, jakkojen sahaus ja sitten reijän sahaus ja tennispallon pujottaminen. Siinä on
Kaikista edellisistä reilusta 30 veikon tavoitteista niin tänään. Huomioasennossa, että kohta lävähtää. Ja aika päättyy. Onko se tästä viereltä tämä lähtö? Tästä reiästä. Ei ole viipua merkittyä. Ja me etkö tänne näet lapset turkapäille, niin sä näet sieltä. Ei kääntää vaikka. Kyllä. Toimittajalta huolta. Ja sitten kesällä. Ja
Samalla kun seuraava erää valmistautuu radalle, neljä tulee Pekka Kovanen. Radalle yksi, radalle kaksi. Arto on Lapin poikia Savukoskelta. Peräväinen Kuorpanelainen kuljettaja Paatasen Pentti Viita Saarelta. Miksi tehdään vaatoja? Ja purua näistä kahtien ketjujen tuottamana tulee aina jonkun verran. Varsin puhtaasti ensimmäisen erän kilpailijat suorituksestaan selvisivät. Perämäen Jukan voittoaika oli 1.56. Pentti Paananen 2.27. Ja Tomasen Pekka ykkösellä oksena kakkosella ja Karvosen Areen. Thank you.
Thank you.
mitä? iPhone järki. Ja Karvosen Artolla oli yksi jakkarajalka. Loppuaika sakkoineen 3 minuuttia. Ja nyt Paanasen Juho ja Tuveniuksen Esa. Ja Tanskasen Matti kilpailujohtaja on valmiina, muut ajanottajat, ole hyvä lähettäjä.
Ole hyvä. No niin, ole hyvä. Kiitos. Nyt alkoi sahaa. Mutta se meillä on semmoiset, kelle ei ole likistä päässä. Tule sinä tähän. Joo, sinä. Tuolla on ykkä tapa tuolla. Se on vähän niin miehempää tarkoitettu, ei oikein. Jukka Perän 56, Pertti Paananen 209 ja UH Paananen 20. Ja tuolla suumana käy vielä Kaari Sahaus. Karsetaan kolme parasta miestä ja kolme parasta Kaari Sahaus. Ja nyt valmistaudutaan seuraamaan viimeistä alkuerää. Esa Tumelius, Jarmo Häkkä, isoissa menneenä vuosina varsin hyvin. Yeah.
Pesä Tumelius Järvä Laatikainen. Ja Lyksön Esalla suoritusaika tasan 3 minuuttia ja sitten yksi jalka oli jatkanutta Poikaisen Jarmo 3.47 loppuaika. Sitten kannan areenaa loppukilpailun puntaan. Oman aikataulunsa Masko Kaadolla. Eli 6 metriä korkea on tuossa karsintapuussa sahaamaton oksa tai yli 5 miljoonan tynkää. Yeah.
Ja sitten se sama tehtävä kuin alkukilpailussa. Terästetty päällä. Se on avoinna. Varootteko vähän, niin lähtee pyörä. No niin, ja kai se on muuta. Mitä? Niin. Kolme. Kaksi. Vähän erilainen saha. No noin, ja kaksi. Ja tuo moottorisahauskilman jälkeen sitten sinne kutsutaan areenalle kolme parasta kaarisahaajaa. Karsinnassa Eija Lappinen. Viime vuonna oli mukana. Ja poisti mestaruuden. Oli tänään vuonna karsinnossa nopein. 11.23. Helena Varis, toinen tänään karsinnassa. 14. Aino Kalberi, viime vuotinen. Kolme oli Sahasen 14.33. Helena Varis. Eija Lappinen, Aino Kalberi, valmistautukaa loppukilpailuun. Naisia oli 54 naisista.
No niin, no joo, ei ihan niin päin. 54 minuuttia, me saamme. Vajaa 40. Ja loppukilpailu on miehillä. Antti Huuskonen, 55. Pessi Vaananen, 56. Loppukilpailu miesten parissa hauskisassa. Matti Huuskonen, Pessi Vaananen, Jarmo Pessä. Thank you.
Ja tuon säännön mukaan suoritusaika korkeintaan 2 minuuttia. Pikkusen meni.
seuraavan miehen haamaan tuota kohta ja mitä saa siinä.
Elikkä viimeisenä tehtävänähän tuossa loppuosuudessa on tuo kiekkojen sahaus, kolme kiekkoa ja sitten näissä muissa tehtävissä saatu sakkokiekot Päänäsen Pentille ja Päänäsen Perhämäen Jukalla kaksi. Vastonkoista on suoritettu ja sitten valmistaudutaan tuonne pöydän taakse ja mätä osaa tavoitteena ilman yli 5 millisiä tönkkiä tai kokonaan sahaamatta jää. Täyslevy päällä ja neljäntenä tehtävänä kiekkojen sahaus ja siirto. Perämäen Jukka on 54. Hyvin pärjännyt Suomen mestaruuksia. Viime pari viikolla kuulostaa Suomen mestaruus ja pohjoismainen mestaruus. Seuraavana päivänä. Vanhasen Pentti on 62 vuotta. SM-kisassa oli kolmas tänä vuonna. Ja sitten Juho Paan. Tavoittelen Peikon Savokassa. Ja välittömästi tämän loppukilpailun jälkeen sitten ratkotaan naiset karjahaun ja kuulutettomaan ja sitten eesteen. Ja sitten alkaa palkintojen jako. Toimittajat taitavat olla valmiita. Sarjassa yhteislähtien karsinta tarkkuus on hauskiekkojen sahaus sitten sakot tuosta pankista vaataan pöllissä. Joka tapauksessa kolme ja sakkoja.
Live tässä menossa. Ja sitten otetaan toinen. Kuvana näitä. Se, 4 minuuttia on kuvana. Ne suoraan. Joo. D-live ja... Listassa ja sellaista sillä kohdalla on ihan tyhjää. Otetaan uusi numero. Oho, Kalervo on ollut terveenä. 37. Teuvo Piilola. Oli tässä sahausta vielä jotain vielä. Mitä tässä sahausta oli vielä? Se oli. Kilpailu tuolla. Se on tuolla meillä. Tai joku ystävä, tuttava naapuri, joka toimittaisi teille. No niin, tuolle päähän ottavaa. Niin. Tuolla takapäässä niin. Missä on nuo sahat päässä tuolla vielä. Se on se kilpailu. No niin, pannaan. Hei ja Lanna. Varis Aino Kalberi. Tervetuloa Areenalla. 80 sen loppuun. Se on 4.80. Ja 3 kellomiestä tarvitaan. Semmoinen pieni pitsi. Näin.
En löytä mitään. Kuulta ei. Tässä sanottiin. Joo, tässä ollaan. Joo, se on kelloja tuota. Tarvitaanko me kellomiehiä? Ekko. Ja nyt sovitaan, kuka ottaa kenellekin ajan. Hyvä. Joo, lipullahan lähetys suoritetaan. Ja ykkös siellä tänään Kalperi Aino. Eli aina loppuaika oli. Keskirotalla oli tuota 14.5. Minusta tuntuu, että se on parempi kuin ei syrjää. Saa mennä paikallaan. Mä otan maali. Ei myös otteen tekijä. Se pyörii, teikö siellä uudestaan? Uskus Matti, 5-5 maali. Kolme ensimmäistä. Onko siellä mitenkin sijattuna? Siis kolme ensimmäistä tulee finaaliin. Niin ja palautetaan. MH kutsuu. Ja sieltä Sentti Paananen, Jarmo Seppänen. Paanasen Senttillä on kova kisa. Moottorisahalla, ja nyt sitten pitäisi rykästä tämä Tokasatti, Jarmo ja Ben. Paanosen Penttiä odotellaan loppukilpailuun.
kutsuttu rittomalla sahalla. Ja tässä loppukilpailussa miehet saavat 2 kiekkoa. Ja Antero punalippu lähettää. Matille 12.7, ykkösiä, Jarmo Seppänen 13.2 ja Painosen Pentti 15.3. Ja sitten valmistaudutaan moottorisahaajien palkintojen ja Thank you.
ja käydään palkintoja. Sahataituria tähän toimitsija katoksen äärelle. Kutsutaan yksi kerrallaan komeaan riviin ja sillä tavalla. Voittaja tänään, niin kuin monasti aikaisemminkin, 9 kertaa ennen tätä ja loppukisan aika 1:20. Ja Jukalle Poppankin kassi kunniapalkintona ja sitten Jonsredin ruohonleikkuu kone vetävä keräävä. Laita kuvausta varten se siihen rivin alkuun. Kakkossia tänään Juho Paananen. 2:19. Kolmassia Pentti Paananen. Loppukilpailussa on 1:26 ja Pentin 1:28. Siitä sitten. Neljäs sija tänään, Jukka Kylliäinen. Viides, Vesa Kurki. Kuudes, Antti Oksanen. Seitsemäs, Arto Karvonen. Kahdeksas sija Esa Tumelius. Laatikaisen Jarmo. Tuossa puolen tunnin kuluttua, jos sinne väkeä kertyy Häyrylän rantaan risteilylle, niin lähtee pienelle miniristeilylle. Autari kello 14 ja 15. Odotetaan sieltä. Sieltä kippari odottaa porukkaa tuolle Ponneveden järvelle. Ja Pekka Kovanen. Tuolla risteilyllä hinta on ainoastaan 10 euroa. Ja siinä näkyy nämä Ponneveden kauneet maisemat. Ja nyt voi vielä ihastella vähän kuin aurinko pilvestyn rakoisista. Pilkistelee. Ei kovin kylmää vielä ole. Nyt me näytään huomista taas. Aina tulee mulle tuoreita tiedotuksia tästä, kun otetaan tuossa sähköisistä kanavissa noita tietoja säästä, niin tuntuu, että huomenna sataan mukaan kovaa. Rajuus varmasti ollessa. Ja nautitaan nyt markkinoista, kun sää on kuitenkin suhteellisen hyvä. Väki tuntuu niin kuin lisääntyvän vaan, mutta teistä päivälle kallis. Nyt sä ette jo paremmin. No väärät paikat. Ja
sitten muistetaanpas vielä Oksa. Kruunataan sinut Veikon Savotan paidalla. Ja paidat myös kumppaneille Ruune, Ari ja Pekka. Tulkaapas valitsemaan sopiva koko. Älä. Hei, se että Raunimainen pikkasen kiiksi. Hei, Arto, Arto! Tänne päin vähän keskemmälle, keskemmälle. Eikä ootko sillä keskemmälle. Tänne, vielä. Onko kaikki? No niin, ja sitten hymyä huuleen. Smash! Yhtä aikaa. Ja tässä tänne päin. Mitä suurimmalla todennäköisyydellä palataan vuoden päästä asiaan. Ja kello 15 jatketaan puukuljettajien pölkkykisalla. Mä voin antaa toista vasta. Mä sanon. Marjo Torvi täällä. Onko? Joka kuvasko?